kaikki on aivan ok. On ku aivan ok. Tässä on diskohilet ja on kaikkia diinarit ja muuta, ja mutta kyllä se rock and roll menee eteenpäin, ja noin rock and roll, vaan rock menee eteenpäin koko ajan. Sitten tulee, tässä palataan taas kun on heavy linjalle, näyttävää siltä. Tämä ääni kuului Pasi Raappanalle, bassille, kuten häntä puhe- ja laulutyylinsä vuoksi nimitetään. Pasi on soitellut 60-luvulta asti ja omaa paljon mielipiteitä rockista, yhteiskunnasta ja tietysti musiikista. Et mikä menee niinku jengiin. Esimerkiksi tanssipaikka on pakko soittaa oikein poveria tommoset hyviä. Vaikka se olisi kiva, että haluaisi niinku heittää ihan muunlaista juttu, mutta se on välttämättä. Tuleeko musiikki menemään entistä hevimpää suuntaan? No ainakin aggressiivisempaa musiikki tulee olemaan, mutta en mä usko, että ei se mitään heavy tule olemaan missään nimessä, että se on musiikki. Nyt musiikki ei voi muuten määritellä katsomaan. Ei, mä sanon ihan suoraan, että en mä halua, että kerran ei meillä ole keneltäkään vaikuttaa. Jos on, niin niitä pitää laittaa tuhat peräkkäin. Mitä musiikki merkittää sinulle? Se on tyyli elää. Se on mun työtä. Ja se on mielekästä työtä vielä. Se on tyyli purkalla. Miten kun sä teet biisiä, niin millä tavalla sun biisit yleensä syntyy? Niitä on ihan turha lähteä väkisin tekemään, ne tulee vaan semmoinen idea yhtäkkiä, joku riffi päähän tosta lähden tekemään. Se on niinku ihan tollanen, mutta se vaatii aika paljon treeniä myös, että niitä riffejä kehittyy. Et sun biisit kertoo yleensä aina jonkun tarina. Mm-hmm. Niin. Se on niinku todellista elämää vaan, että tutkii kaverit ja tutkii itseä. Siitä sen huomaa kaikki. Nyt sä otat ne tarinat tästä niinku ihan ympäriltä tosiaan. Nimenomaan kaverista ja itsestäni ja systeemistä. Maailmassa on tosiaan niin paljon mätää. Tosiaan niin paljon mätää, että tää on niinku tosiaan hyvä keino niinku kertoa asiaa. Ja vielä parempi, että se menisi perille. Muutamia ärsyttänyt sun tapas laulaa joku, jossain saunissa on ollut semmosia arvosteluja, että... Joo... Näin on, mutta mä sanon ihan suoraan, että se tulee niinku ihan luonnosta, että se ei mitään tieskennellä. Teillä on nyt tullut yksi LP ulos tähän mennessä ja single. Mites on tämän uuden tuotannon kanssa? Niin on yksi albumi on tullut ulos, mutta ei ole sinkkua tullut ulos. Se on koelipi vasta ja emme saada sitä ulos ja ikävää. Mikä tähän on syynä, ettei sitten tule ulos? Kuulemma raha vaikeudet. Ja sitä yrittää joku toinenkin lafka ostaa, mutta ei näköjään myydä. Se on aika kummallista tavalla. Sun kielenkäyttös on ärsyttänyt joitakin ihmisiä. Muun muassa tää Porista tullut suora lähetys, niin nosti kuulemma Turun musiikkilautakunnassa jonkun jäsenen karvat pystyyn. Joo, mutta olisi ollut itse paikalla siellä, niin olisi tiennyt, mitä siellä käy, kun on sähköisku koko ajan. Ja kyllä siinä sanotaan, joku voi sanoa voi, mutta mä sanon perkele heti. Että se on ihan semmoinen, ja se ei ole mikään kirjo, semmoisen voimasana mun mielestä vaan. Tämä nyt teidän julkaisematon single, niin mitä kappaleita siinä nyt on? No siinä on tää joka päivä sama fuula, mikä A-puoli on. Siinä olisi kannattanut julkaista ulos, mutta kun kaveri on vaan julkaisi, eikä myy pois sitä. Mistä tää fuula-homma kertoo? No mitä yleensä elämä on, ja sit on kumminkin joku ihan hyvä ihminen, mikä niinku aina nostaa ylös sit. Ja tuolla löydä
irtoutaisi näin turvallisesta elämästä? B-puolella on sitten semmoinen kappale, kun musta on kaunis. Se on kaunis, mutta ei sun väri, mutta musta on kaunis. Se on vaan kertoa tarina, eli että haluat jotain toista ihmistä, mutta kuitenkin et saa sitä. Tilat jostain ihmisiä, ja ei tila, vaan saat jostain joku toisen ihmisen, mutta sä et dikka kunnallista. Naisen Helsingis, se ei aiheuta harmia. On siinä paljon näköä, no on. Mut yksin on paha olla. Hei, musta on kaunis, siitä tulee paljon mieleen. Naista. Paljon mieleen.